Ja Jere, huomioi se, että mä en saa hypittyä noin pirun nopeasti. Ettekö teidänhän ei tarvitse edes tulla tännekö? Miks mä? Asurakeitista tullaan läpi. Mene story modiin. Ei, kun et sä vielä voi mennä. Eikö? Et, kun sä tulet. Hops! Yksin menen. Oh, you silly. You're not the real. Nyt ulos. Mikäs väri se? Onko pakko? On. Onpas toi Radiant. Eikö? Ei. Nyt mä täysin mikä tuossa on ideana. Okei. Kauhea hätä. Must go! Oh my god. Kropy. Apua. Jere, apua. Varski on hukassa. Mä tykkään lisäys näitä Mä höyliä. satutte. Mä oon nattaita. Sanoin, että me mennään tulee asurakeitista läpi. This doesn't seem good. Let's dance. Dance, dance, dance. Just dance, dance, dance. Jere! Varski on läski. Mitä Onko ihmettä? fat roll? Ei oo fat roll, mutta muuten vaan hidas. Tum tum tum. Vai toista. Tuun. Juoma aika. Astia tief. Itia skygge. What? The Charge Champion. Laku. Laitapuolen kulkijat. Ei vittu, suomalainen kieltä. Toi Charri tossa. Aika hyvä. Aika hyväkin vielä laitapuolen kulkijat. Laku. He. Siellä se Jere taas painaa 200 metriä edempänä kuin minä. Me ollaan muka. Mukamas. Mukamas. Niin hyviä muka, joo, Niin muka. muka. Ollaan nyt täällä alussa. Nyt No niin, ensimmäinen saapuu. Tullaanko muka? Seuraava saapuu. Yksi. tää yhdessä täältä siitä. Jostaanko? Juu. Niin. Mitä mä painan close? Okei. Painanko mä closeen? Mitä se? Hei joo. Voi nyt vittu. Meillä on tämmönen söpö ilmoitus Join your party in Ascalonian Catacombs. Joo. Niin. Niin me voidaan enter story mode. Nytkö? Juu. Aha. Press the button. Kaikki vaan enter story Push mode. that button. Nice keep. You're not the. Push that Mä button. näin Mian alasti. Oh my god. Ei se oo alasti silloin pantsut päällä. Se näyttää alasta. Oh. Millä vitulla tän saa skipattua? Alhaa kulmalla. Kuola. Oho. Mitä? Oh. Siis tosta. Pahoinpitelyä saman tien. Just niin. Onks mulla mitään hyödyllistä meille? Jere, laitan nyt Jesus ne housut jalkaan. Let's get started. You're ready. The sooner we can find that fool Norn, the sooner we can quit this. Se ei nyt näin kyllä ensin. Käveleekö toi niinku mun seurassa? Saatana se seuraa mua. Joo, se tulee mukaan. Ja se ei tappele ees. Vai tappeliko? Tappeli. Älä avaa kaikkia. Mihin se meni? Ton kautta kerin. Ei, mikä hiilas? Minä. Mine! Älä hiilaa sitä! Se on vihollinen varski. Joo. Mikä? Se oikea. Joo, muistan. Tähän asti me päästiin. Tää on B. In bad shape here. Lukeeko noissa edes mitään? What? Oh Minä no! pitää revivata. I appreciate the Mitä help. helkuttia? Oliko siellä joku...
Otetaanko vaikka tämä? Ei tullut. Ei arpoa voittoa tällä kerralla. Ai. Better next time. Olipas paljon puhuneen. Tätä näkyy. Straight like a fire. Necromanceri, minä tapan sinut tovit käsin. On Joo. itsekin necro. Niggas! Onko se? Se vois olla hei se. Ei sitten. Interact. Apua! Spödereitä! Saatana! Ei voi pitää tehdä noin! Spöndrejä. Onneksi ne on vaan Spider-Man. Get it with fire. No tää on ainakin paljon helpompaa kuin on 2 lisää. Okei. Loppukofferit. Vielä on 1 tai 2. Vähän lisääkin. 3, 4, 5, 6, 7. Onhan noita. Mun muistaakseni se oli vai entä jostain... Avattiinko mies nää kaikki silloin? Kyllä en mä taavata. Tuliko sieltä mitään? Ei. Onko täältä varskilykkää seuraavana auki? Avaa vain. Spöndrejä. Get it with fire. Fire! Fire. Fire kami! Ottakaa buffit Ota siitä. jo. Ai. Ei siellä oli vielä. Yksi vielä. Too strong. Joo, 1. Noin. Joo enää. Sitten. Miten ois tämä? Sain sieltä hämmärän. Napa! Uhu! Ai. Varmasti hyökkää mun Napaan mies, mitä mä oon tehnyt? Mä tappakaa Mä oon ihan pidäkö tuo? Everything you got. Doggies! Run! Ai. Burn the top! God damn! Älä syö mua. Ei se varmaan ihan syö. Älä syö mua. Tähän sitten. Mene pois. Äite. Uhu. Hei, kato, strongboxi. Nois. Sitten eteenpäin. Mitä? Pystyykö joku teistä menemään? Vai käppääks kaikki? Au. Au, au. Perst. Au. Au. Why you do that? I'm gonna die. Oh no! Die. Meni sit tänne. Jipii! Mä tuun pois. Älä nyt hiilaa ketään. Die way. Ja se ampuu mua. Palin! Toi elementalisti haluaa minut. Hojo. Ei. Kau. Saanko Right. tehtyä? Saan. Wow. Shimmering Siellä on nyt... Stardust. Onks tässä niinku... Aja. Meillä on sopivasti niin RPG-elementtiä mukana, mulla on torchi. Ei. Ai! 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 En juossut. Olin vain innokas. Ro. Onks täällä jossain vielä jotain? Ei. Täällä on jotain! Mennäänkö me... Ei ku... Mennään vaan tänne. Oh! No. Ai vi... Ah! God damn it! No! Get up, boy! Se on sinne. Jee. Oli. Oh no! Olen maassa pian. Ylös. Siitä.
Se vaan pyörit No, no. siinä. En edes huomaa, että on puolesta. Lisää pyörimistä. Kukaan ei juokse. Entäs nyt? Älkää menkö nyt. Done. That should take care of the traps. Pystytkö? Ai niin, you're a fucking thief. Ai. That wasn't so cool. Ei sit jos et halua tämän up close on personal, niin voimme olla Ai. täällä. Mä oon tässä ihan tälleen voi. Kauhea Varsin kosa. villaa, että... Ai. Ai! Onko pakko? Ohi meni. Nyt sä kuolet. Nyt se mä sain uudet Sitten housut. eteenpäin. Ja mähän sanoin, että toi Brimstone ei vaitannut. Eihän se. Koska silloin on toi, mikä toi on? Onks toi... Svördi? Mihin päin? Mihin päin? Nö. Tännekö? Tännekö? Pieni Avaa ovi. Mene Me kattoo. saadaan ove auki. Pitää mennä eteenpäin. Sinne suuntaan mihin Kati painaa. Täällä on Tortsi magic laatta. Saanko mä mennä sen päälle? We need to keep that No. door open. I wanted to Something do that. heavy on the pressure plate. Hei, siellä on bouldereita siellä, missä me oltiin äsken. Olen menossa hakeen. Okei. Me ollaan niin viisaita. Saatana. Mä paloin Kaikki melkein. vaan ampuu. Oh god. Au! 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 Nänän. Jere, please! Hurry! I'm gonna die. Ei sitten. Hold out any longer. Hyvä idea, Kati. I'm not dead. En oikeastaan vipu. Varsinaisesti tulee grillifilettä tolla menolla. Tuleeko? I'm killing you all. Koska on apina. Okei. Ja sit hiilatte äkkiä. Miksi? No, kilatte äkkiä, no. En tiedä, mitä täältä tulee. Niin. Hatchlin. No niin! Some things are lost. Good work. It's only going to get harder for me. Ai se puhuu. Vulnerable, mitä helkuttia? Siihen ei voi iski. Eiku Nyt se pysytään vahinkoa. Rytlock. Shut up. Hittiä, kysi, rytlock. Kaikki vaan kattoo tässä silleen. Silleen oh my god. Hyvä. Voisiko toimia esperi? Varski. I appreciate the help. Can't hold them. Mesmeri kuoli. Tänään kun mä tulin Se oli satana elementti. Mä en pysy, joo se elementalista tappoi mut taas. Mä olen Death Roadin muodossa, joten minä en ole kuolema. Minä en ole kuolema! Tuli tänne. Ai. Joo, yritetään. Kuolin.
Tapetaan nyt toi ensin. Saadaan sit rauhassa ylös. Olen maassa. Nonni. Kaikki on vaan täällä silleen Kati! Ota. Noniin. Kaputein. Sun pitäis olla Kitsunaattor, saateri sun nimes. Kui. Sä oot gladiaattor. Älä hakkaa mua. Ei ole kivaa. Älä hakkaa sitä naistakaan. Älä hakkaa itse. Se on eri! Eiku Eir. Se on se, ketä me etsitään. Pitääkö me enää? Epätujuju. Nää. Laita sen paikalle. Report. Skip. Oho! Mä katsoin sitä ihme naista ja se on hyvin kaunissa asennossa. Notice me, senpai! Stairs. Stairs. Täällä on joku. Tapetaanko? Joo. Joku paskaläjä siitä. Siitä tuli jotain muuta. Tämähän on helppo. Se oli yksi. Niin, mut siis helppo niinku yleisesti tekee tappaa. Joo. Se on. Aisi. Search for the sword. What? Nyt weapons down. Nää on kaikki kyllä vihreitä, mutta mä veikkaan, että nää käy kumminkin päälle. Täällä, hei täällä, hei, miekka. Varski. Varski. Noi hyökkää. Noi hyökkää. Nyt ne hyökkää. Tämähän oli tosi vaikea arvata, mitä tässä tulee käymään. Sanokaa mitä? Teen näin. Ja minä teen näin. Oi, vastapalloon tuli jo. Ai! Mitä helvettiä? Mä lähdin niinku kävelemään sieltä väärään. Se on fear. Ai helvetti. Kai. Jos Ei sinä oo, itse ei pieri ton näköinen ollut. Mä olin jotenkin hämärä, että mä kävelin. Nom! No. Haluat sä ylös vai et? Ai sinun vie se. Lieutenant. Lieutenant. Koirat mukaan. Muffia päälle. Ehkä tän jälkeen tulee kapteeni. Niitä vedettääkin. Ai. Oh. Ei oo reilua. Miten tulis tarpustia vai? Et osunutkaan. Mahtaa vituttaa. Ai! Mä just nötketin siinä oikealla hetkellä. Näin ehti. Keijät jar. Isompi arvo. Pelas tekee. Koira. Kiskoira. Skip. Hei, mä en ehti näytä sitä. Luuttia. It's good to see you here. It's good to see you here. So we go here. There is one. I guess. Master Nente, Vassar ja Kasha Blackblood. Kasha.
Saateri, minä otan poison damage. Ojaa, bitch! Erritin. Killing me too. Must go, my planet needs me. Mä syön kaikki sen healthit. Nom. Is it dead? Yes. Woo. Something new every day. Eritin Erriver. Master Ranger Nente. Terhi. Saateri, muahan ei... Ai. Mä otan tällaisen öövlets. God, nää hyvä kovaa. Ai! Onko pakko? Ei oo kiva. Oi. My god, toi ääni. Missä sinä olet? Voitais saada se ylös, minä ja Erik otetaan tappaa sillä Jop. aikaa. Minä olen nyt jotain targetetta. Get up! Come here, you little bitch. I wonder what's here. Mama said knock you out. Alhaalla on Jannu, älkää menkö. Ylhäällä. Niin täällä alhaalla on kans yksi. Ja lisää. Joo. Mä en nähnyt ketään. Jee. Ei, älkää nyt. Eikö? Ei, älä nyt. Ei mennä. Tätä tulee kumminkin jostain tulee joku paskale, kun menee johonkin. Täällä on ainakin boulderi. Täällä on joku seinä. What? Some kind of wall. Mitä sä teit? Kävelin. Your desire to destroy. Aha. Jaha, nyt sinne missä äkkiä, missä ei edellä. Pulu. Se pitää tappaa rangelta. Tai kyllä tonne pääsee tonne ylös. Pääsee, mutta nyt mä ainakin piskoja rangelta täältä menemään. Saadaan, että kitsu saa mentää sen selkeä. No me moukutetaan sitä tästä menee. Ottakee buffikot siitä. Ai jaha. Eli tänne nyt, no sit. Elite Moro. Ouch! Come over here, you little... Kripli. Voi ei, sifri. Sori Turru. Niin se yksi meni. Tonne ylös Se takaisin. on tuolla keskellä. Ei, no. Miksi tänne muka pääsi? Miten niin? Tässä oli lankku. Mihin se meni? Se on täällä taas. God, tää Shadowkin on jo aika Au. Jee, mi dogis purkit. Chesti. Missä? Teidän jalois. Oli. Minä vaan tuun. Hei, tuollakin on joku chesti. Missä? Näkyy jo kartassa. Missä? Täällä näin. Täällä on iso chesti.
Inventory kuulunut, se on hyvä. Bag Mulla of on coins. salki. Mitä sieltä tulee? No rahaa. Woohoo! So much loot. Koska en myöskään tajuta käydä tyhjentämässä ennen tätä. Niin. Kellään ei varmaan ole merchanttia. Ei oo ku pankki. Au! No mulla on Trading Cost Express. Ei ku vaan salvake. No kun ei oo salvakekittiäkään. Sekin vielä. Meni jo 25 salvakekitti meni jo. Sen takia nyt ostetaan 100 eestä. No kun mulla oli kun mä lähdin tänään. Score one for me. Onks jollakin heittää salvakekittiä? Shock compound. Niin. Meo. Vittu. No ei, nyt ei maha sitten mitään. Sitten mennään täältä. Mulla on Black Lion salvakekitti on, mutta sitä mä en kyllä rupee käyttää. Ainakaan kovin mielelläni. Mäkin tuun tänne. Joo. Siellä se vaan hypit. No kun täältä niinku mennään eteenpäin. Se näy Katille. Ja mitä? Että siellä se vaan hypit. Joo. Tää. Sitten vielä Ralena ja Kasha. Ei kun Ralena ja Vassar. Vassari ja sit kasvaa. No varmaan joku kaksipäinen. Pikku hetki. No kun jos sen varskin pitää mennä saunaan, niin nyt ei kauheasti voi olla pikkuvikkiä. No menkää sitten. Ihan sama. Jättikää tänne vaan. No mun täytyy varmaan kohta mennä, mä veikkaan. Satana sika helas. Sitä rankaistaan aina ankarasti. Kriple. Kribulururururur. En osaa kävellä. hei. Mikä toi oli? Mun, millä poistaa kaikki status conditionit. Kuulin. Mene pois. Aiden pliidutin! No se ylös! Vai perse? Rororor. Täällä on joku. Kiva. Mulla on 200 helaa, kun se lähdettiin tappelemaan, niin se ehti riikuntyttää. Mä voin leikkiä healeriä jos haluatte. No se ei oo... Pääsis paljon helpommalla kuin norttais hetken aikaa, kiitos. Se ei ole paljoa vaadittu. Siinä oli hiiriä. Jäljet. Elikkä tuolta alhaalta päästään yhdelle jannulle. Mennäänkö alas ensin? Joo, kaikki menee jo sinne huomattavasti. Päästä jo. Ensi Elementalisti on ensin. Okei. Se on huomattavasti vaarallisempi kuin toi Mesmeri. Niin sitten Mesmerikin. Vaan heittelee täällä haueita. Feels good. Sekin vielä. tuolla on se jannu. Katsotaan täältä alhaalta, onks täällä jotain. Jostakin nurkastahan pomppii kumminkin väkeä kohta. Dun dun dun. No joo, no niin. Mikä systeemi tää niinku on? The fuck, dude? Chestistä tulee Siinä. Ralena. Tää oli Vassari.
in Tää on this Ralena. holy place. How rude! Sori, Voltti. Te. I will summon my dear Vassar, and together we will make short Voi helvetti sun maks lai. She's got a friend. God, ne pitää tappaa molemmat samaan aikaan. Oh. Vassari. Vassari, mä oon ainakin targettanut nyt koko ajan, että... Ai. No, sitten sitä, jos sitä häi... Ai. Ai. Pystyttekö te heittelemään noita jannoja eteenpäin? Mä kuolen. Heittelee. Et. Kui. He. Ai. I'm gonna die. Joo, niin minäkin. I'm dead. And... Meidän täytyy mennä tonne waypointille tonne alkuun. Au. Nyt minäkin kuolin. Eiku sinne vaan. Häh? Miten te pääsitte sinne waypointille? Mä en päässyt. Miksi? Mä en päässyt samaan hätä, että siihen ei voi telettää. Teletä nyt. Kato, kun se sanoo, kun sä olit kombatissa, et siihen ei voinut heti telettää. Aha. Häblää. Pienimmistä kaikista mahdollisista koloista. Rakkuloista. Kato, kun siinä lukee, että Stronger Venier Vassar, Stronger Venier Rolena. Kumpi nyt otetaan ensin? Se muija otetaan vaikka nyt sitten kerta, jos sieltä lähti enemmän helttiä, vaikka kukaan ei sille tehnyt mitään. Siellä on taas täydet helvet. Jippii! Tää lämis tuli minä. Koska mä ajattelin, että me otetaan jompikumpi. Kumpi me nyt otetaan? No, Fucking jos sitä dish. muijalta meni enemmän helaa. No niin, nyt me tiedetään, mikä me tarkoitetaan. Niin. Ja kaikki tarkoittaa sitä. Kyllä. No, otetaan sitten sen aikaa, että mä pääsen paikalle. Joo. Nyt saa tappaa. Sain heti kaikki päälle. Koska sinä teet eniten damagea. No en ehtinyt edes Siitä. oikeastaan vielä osua. Siitä puffit päälle, kun että ikinä loppu ja en päälle. Ai. Tää kuolee ihan just. Oh, no! Let me heal. Vähän, noin siitä niin lähtee, hyvä. No you fucker. No, haistakaa nyt paska. Mä ensinnäkin sen satana kentässä ja mä kuolin ihan just. Ai helvetti. Osasin puffattua teitä kaikkia sitten, mutta... Siitä, noin. Saateri, kun sä teet lämää. I can't go on for long. Oh! Hor! Ei saatana. Barely. Kuole! Kati. No. No kiva, että hautatte kitsun, mutta mä kuolen ihan just. Jos siinä oli se alue, niin mä mielelläni tuun Terve. siihen kuoleen kanssa. Jos nyt vaikka ensiksi tapataan tästä vaikka näin. En tiedä yhtään kukaan minä auttaa. Hopla. Noin. Ready. Kyllä. Ei. Miks mä menin sen ohi?
Iso Mua boksi. tyymä. Oliks tällä jotain boksia? Ei. Ei. Pääsenkö tuolta? Ei. Ei, paljon Ei, joten bokseja. mennään vaan takas. Meidän on pakko mennä takas. Heti kun nää tulee. Aivan väärä suunta. Sitten teekö tosta ylös? Joo. Nyt mulla on ihan homman näköiset kengät. Oltu tehty 10 kohan päässä. Pat. Purro. Aha. Bonus event, mitä helvettiä? Me ollaan niin pro, että me saadaan bonuset. Not. Jee. Mä sain Jailinkin ton takia tehtyä. Jee. Mistä näitä oikein tulee? Mä ei tietää. Voin ylhäältä pois purro ja meidän ei välttämättä pakko mennä tappaa niin. Niin kai. 2 nekroa. Toi ei. Jere, Vai tuo? mä tungen itseni todella häirintyneeksi. Mä oon 3 naisen kanssa nyt. He. Mä nyt vaan targetin sen, mutta aina oli molemmat rikkoja, no ei sitten mitään väliä. Mäkin olen negeri. Persis käytti tonski. Ole blink. Ton täällä. Oi. Mä olin alueessa. Mä en silti halua jäädä siihen. Hei. Mä just tippuin. Mä varmaan kuolen tosta tiputuksesta. Koska mulla on poisoni edelleenkin. Ei se alkoi jo. Ai. Attack me doggies. Oho, tossa on muutama koira. Sitten tossa on ton jätkän, eiku akkelin koira. Au. Sieltä Katille. Vit. Au. Tynks. No. Woo! Fought well. Died. Trials on this world are all this death. Adelbert's blood must be boiling by now. King pitää enää. Chance to deal with him. King. Tulee joku leivä. Leivän. Slice of garlic bread. Leipää. Ei me sieltä tultu. Ei niin. Tänne. Sittenkin. Ootko varma? Juu. Kun se on tuolla Tyhy. Vennataan nyt varsin. Nön. Ei oo mikään kiire kati. Joo. Ei oo mikään kiire, Kati. Emma sanoo joo. 6. Solma. Just hash. Mä tunnen itteni jotenkin niin nopoksi tässä porukassa. Kui. No edelleenkin Emmakin on jo noin saatanan korkein levunen. Se on kun pelaa. Niin, kun joillakin on aikaa pelata. No. Samalla lailla mäkin töissä. Ei Niin, mullakaan mutta yhtään Tää paljon syntyy- työtä. niin, mutta sä oot käynyt vasta viime viikon töissä. Vai? Se on muuten legendariinen yksin. Siisti päälle. Kati. Siis niin päällä. Se on
Tuli heti ensimmäisen. Lala! Ai! Sehän tykäs musta. Tehdään. En mä vaan saanut mitään järkevää ensin päälle. Onneksi ei osaa kai hiilata. Se on vaihe se oi. Nyt sä... Sanoin kai. I hope. Laitoin sille vähän enemmän kaikkia paskaa. Sama juttu. Mä annoin teille vähän paskaa. Tos. No. Mä just tässä rajalla. Oi. Mamma mia! Mamma mia! Mitä se on? Here we are! Se ei ole kivaa. Kuolee. 1, 2, 3. Kauhean nyt! I wish you clear Se on skies. jo viime arvo. A long time ago, I led us into a treasure. He blames me. Me tehtiin They niin. all do. Arvaatteko mitä? The thing is, Mun pitää mennä nyt saunaan. Aika Hyvä. hyvin. Se oli siinä. Sain vitusti kaikkea kakkaa. Mä sain uuden treidin. Ja mä saan the Master journey Skilleen. continues. Ai niin, mä oon You 6. have my attention. No mitä, joo inventoris full vaikka se ei ole full. Me saatiin se tehtyä. What? Mulla on 2 kultaa. Meillä ei mitään. Minkä rusetin? Rusetin. Kyllä. Olen aina Rusetin. halunnut rusetteja. Arvasin. Oi voi. Voisi tätä vaan hypätä helvettiin. Joo. Saatiin avattua tämä Mikä? Askelonien Catacombs Dungeon Track. PvP. Oi. I channel the wind. Kati. Mulla on 8 kultaa. Sekö on Mulla ollut ei sun ku paras? Hmm? Sekö on ollut sun paras? Ainakin tällä hetkellä muistaisin, että se 8 on ollut mun paras. Okei. Arvaa paljon mulla. En mä edes halua tietää. Mä vaan tuhlasin kaiken. Mulla en oo avannut mitään näistä bokseista vielä. Mä avasin jo kaikki. Mä en oo voinut avata vielä kaikkia. Eiku jää tohon ei putkeen. Oi hypsy. Ja siinä menee mun salkukki, kiitos. No kai mä oon. If you need it, I have it. Kamaa. Oh. Jees, mutta nyt minä käyn No itseas. saunastamassa. Joo. No. Uudet kapitalistin hypät. Housut. Kapitalist. Mikä on kapitalisti? Kapitalisti on kapitalisti.